Huomauksessa kiekko viivaan, kemiläisen laukaus pysähtyy kuitenkin matkallaan kenttäpelaajiin ja sitten on kiekko jo maalissa. Siinä Lassi Yrjölä istahtaa, kun kiekko pyörii maalin edustalla ja saman tien läheltä ylös ja kiekko häkkiin. Kapteeni Perriin taitaa olla maalin tekijä, jos näin on, niin se on Perriinin kauden ensimmäinen maali. Perriinin alkukausi on ollut varsinkin.